Moikka vaan kaikille! Tässä videossa mä pelaan mun kaverin Samun kaa War Tyconia. Niin kuin saattaa tosta nimestä jo nähdä. Sitten, Samu, esittelepä itsesi. Moi. Onks toi ainoa mitä irtoaa? Voi, kun on kehnoa. Niin on. Mä kyllä tajun, miksi sä... Hei, hyökätäänkö se jonkun kimppuun? Totta kai. Yeah. Oi, get up. Ojee, helikopteri. Helikopter, paadakopper. Mitä? Arvaa montako medalsia mulla on? Ei kuulu. Arvaa montako medalsia mulla on? En tiedä, varmaan olla. Ei, mulla on 169. Joo, ja tosiaankin War Tyconissa on kaikki helikoptereita, hävittäjiä, tankkeja ja laivoja. Ja autoja, tietenkin maajoneuvoja. Niitä tarvii aina olla. Ja mulla on vieläkin näitä pelkkiä snippuja täällä ollut. Mitä? Ei tää jumittu! Ui kurva! Ui kurva, hyppää vitsi. Joo, silleen. Wee baka! Samu, missä sä olet? Mä olen mun kämpällä. Ai niin, ja tää peli on tosiaankin aloittelijoille niinku, no, ehkä vähän haastavampi, kun ei oo mitään aseita tai mitään autoja, mutta kyllä kaikki varmaan oppii. Ja pystyy pelaamaan ihan hyvin. Ehkä. Ei, otapa suuntautin käyttöön. Pommi räjähtää. Boom. Totta kai, mennään Zumwaltille. Ja tosiaankin Zumwaltti on tämän pelin Robux-laiva. Mikä maksaa 2500 robuksia? Ja tässä pelissä on tosiaankin toinen jättilaiva kans, joka on USS Independence. Ilmassa vihollinen yrittää pommittaa Jerin kämppää. Eikä oo. Okei, nyt tehdään Samulle källi. Mä käyn tuo USS Independencellä sen Zumwaltin. Laiva uppaa, kaikki ulos laivasta! Oe, meidän källi onnistui. Samu kuoli. Oe, ei onnistunutkaan. Samu on hengissä. Pitää tappaa se. Jeri, älä pääs tappaa. Mitä tapaa mukaan? Mä suojelin sun käppää, että sitä ei tuhota. Se mitään suojella. Koska sä muka suojelit? Ai niin, ja tosiaankin Zumwaltti on tämän pelin toiseksi iso laiva. Täällä on niinku tällainen halli, missä tossa kohtaa pitäisi olla drone, mutta mulla se tuhoutui just. Ja täällä on helikopterialusta. Ja täältä löytyy ohjaamo. Tästä voi ohjaa turrettia. Ja tästä voi ajaa vaan koko laivan. Olisi pitänyt antaa vaan sen tyki. Jetri, pysähdy. Hyökätään tuohon Victoriin.
Etkä pysähdy. Miten niin? Että sä kuolit. Enpäs. Näetkö muka? Oha, en mä tiedä. Noniin, nyt tehdään uusi käli Samulle. Tapataan sniperilla. Samu vauhtia! Mä tuun. Muutossuunnitelmien käytetään airstrikeja. Tulis jo! Joo. Kun sulla menee 100 vuotta, missä sä olet? Hyökätään. Joo, mut missä sä olet? Osa laivassa. No niin, hyvä, mennään. Let's go, let's go. Liikkuu. Älä peace, what? Okei, meidän källi onnistu. Noniin, nyt lähtee. Samu, onko sä valmiina? Nyt näytä kaikille, jotka tätä mahtavaa videoa katsoo, miten Samu tapetaan. Pau! Oi! Stikigranaatit käyttöön! Piu! Pau! Ei kiva. Oi! Ja sieltä napsahtaa. Oi! Se oli helppoa. Heinän teko. Ja nyt me hyökätään tän kämpän kimppuun ja tän nimi on Victor. Tässä on siis tosiaankin eri peissejä. Sieltä voi valita haluamansa, minkä haluaa. Vittu. Joku törmäs. Ai persä. Joku homppeli. Ai vitsi. Samu, tuu auttaa. Katsojat ei tykkää. Ei läppä vaan. Joo. Jos pelaatte muuten itse joskus Robloxia, niin pistäkää tonne kommenttikenttään, ootteko joskus aikaisemmin pelannut Vartykoa, niin, tai jos tuutte pelaamaan, pistäkää kommenttikenttään. Oe, autoon. Ja helikopteri lähtee. Oho. No kerroit liian myöhään. Sä näet, kuka siitä ajaa. No enhän näe. Ei pikkukälli vaan mä haluais tappaa se uudelleen. Noniin. Sitten lähtee. Chikabumba. Chikabumba. Okei. Nyt lähtee. Kokeillaan. No niin, nyt kokeillaan mitä tapahtuu, kun ärsyttää Samua. Oe. Se hyökkäsi. Sieltä hyökätään. Okei, Samu katos. Ja sinne pau.
Oho, ei osunut rahakoneisiin. Arr. Vaihtaa turrettiin. Oe, ei pysty. Ho, mitä helvettiä. Joku taitaa ampua mua. Ja en näköjään tiedä mistä. Mistäköhän saa Samu ampua mua? Oho! Okei, tänne tulee pelaaja näköjään. Kimppuun tuli pelaaja. Oi, vittu! Oi perse! Kurva! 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 2 pelaajaa tulee! Kurvasta kurvaan! Tarviiko sitä apua? Kurvasta kurvaa, totta kai tarvii. Ne pölli mun laivaa. Mahtavaa. Mut älä tuhoa mun laivaa. Mut sä oot gay. Silloin lopuksi niinku, ne kuolee. Ei, mut et kyllä tuhoa mun laivaa. Habibi. Habibi. Oi, nyt mennään tappaa Habibi. Okei, tästä lähtee. Katsotaan mihin zoom-valtti pystyy. Ei kun katsotaan mihin mä pystyn. Venäjä, pistikö ne? Okei, ne on mun laivan kyydissä. Eli nyt vaan yritetään pölliä se takas. Habibi. Okei, laiva operation. Laiva operation. Laiva operation. Tää flashbangi. Flashbangi. Kirvi tuolta. Flashbangi. Okei, katsotaan missä ne on. Nähtävästi käyttää mun laivaa. Källi! Oh! Eva. Källi! No ei läppä vaan. Kyllähän me nyt kaveria autetaan. Eli haluatko ajaa mun laivaa? Tuotaan noin. No niin, ja tässä videossa tosiaankin. Lähdetäänkö zoom-valtuutta vai toi mitä sä käytit? Nyt lähtee. Nyt tässä suojakuori ei tuhoudukaan nähtävästi, joten me joudutaan ottaa kovat keinot käyttöön, eli vallotetaan laiva takaisin. Katsotaan onnistuuko. Nyt lähtee. Laivan valtaus ehkä onnistuu. Toiset lähtee. Källi! Ilmatilan alus tuhoa sua. Aha. Tässä on minä. Joku äsken tähtäsi mua. Nyt lähtee droni ilmaan. Okei, sit mennään sniperin tuohon ulos ja katsotaan saadaanko me noita 2 unille. Yksi saatiin unille. Ja tokakin saatiin unille ja sit mennään finishaan ne molemmat. Ja tuon sun laivan vartijaksi. Sopiiko? Siis tää mun sniperin tähtäin on päivitetty. Siinä on kauko ja lähitähtäin.
Katsotaan mitä niille gei pojille tapahtuu. Ei ne kakat tulee. Mä oon tän laivan kyydissä. Okei, ne kuoli ainakin. Oho, Mä vartioin tätä kantta. Älä ihmetele sitä. mut toi yksi yritä tappaa ilmatyyny-alusta, se tuhoaa. Missäs? Okei, no siis nyt tää lähtee siihen, että toi gei yrittää tappaa meitä. Joten mennään päivitysportille ja ammutaan se. Missäs menee? Missä se vihollinen on? Jossain se taisi kadota. Niin kuin tuhka tuuleen. Ei läppä vaan, mä pidän tällaisia äänitehosteita, koska YouTube on YouTube. Toinen olisi varmaan sun Victorissa. Eli nimittäin tube. Käydäänkö tsekkaa Victor? Mitähän nyt tehtäis? Käydään tsekkaa Victori, joo, se on hyvä idea. Lähtee pau. Sinne meni. Onko se tuolla mun laivan? Hyvä. Joo. No, tässä oli esittely Vaartykonista. Nähdään seuraavan videon parissa. Moro!